Se on Kekkonen tässä, terve. Tuossa tilattiin taannoin pari älylaitetelinettä ja sen vanhan mallin pohjalta vähän päivittelin uudempaa mallia. Katsotaanpas miltä se näyttää. Elikkä tällainen tapaus. Nyt se on, nämä pari nyt on tässä valmiina ja ovat valmiina lähtemään asiakkaalle. Ilmeisesti menevät Ouluun. Tai menevätkin tässä jossain vaiheessa, kun saan pakattua. Mutta malli on hieman päivittynyt ja asiakas siis halusi tällaiset liekitetyt versiot ja semmoisethan minä tein. Ja nyt tässä on tällainen kolo tai ura, 3 eri levyistä lovea, johon pitäisi mahtua laite kuin laite suurin piirtein. Siis puhelin tai tablettina näkyy logo. Mutta mikä tästä tekee erikoisemman on se, että tällä toisella puolella on tällainen lovi, mikä mahdollistaa sitten puhelimen tai tabletin latauksen myös pystysuunnassa. Eli tällä tavalla tämä ei ole vielä lakattu. Mutta näin. Se tulee tuolta toi liite läpi. Vähän riippuen siitä kuinka pitkä liitin on, mutta tämän tarvikeliittimen kanssa tämä menee just tähän, että se ei jää kännittää tuohon, mutta ainakin Samsungin omat liittimet, mutta tämä liitin osa on sen verran kapea, tai lyhkäinen, että se mahtuu hyvin tuonne kolmaan. Mutta tuommoisen tarvikeliittimen kanssa se on just, että se mahtuu tuonne alle, ettei se taita pahasti sitä johtaa. Mutta tämmöiset näin. Tämmönen laitetaan arvontaan tuossa, tai tämä, mikä on tässä vielä lakkaamatta. Ja tämähän on Palokarjen kuorimaa puuta, kotimaista mäntyä tuosta 20 metriä. Se on sillä tavalla erikoista puuta, että semmoista ei ihan kaikilla olekaan myymässä. Mutta siis erikoisen ekologista, koska se on kaadettu ja jätetty siihen kaatopaikalleen. Se on vähän rumasti sanottu kaatopaikalleen. Siihen mihin se on kaadettu 2-3 vuodeksi ja siinä 2-3 vuotena Palokerki kävi sen kuorimassa. En muista oliko niitä 1 vai 2 eri yksilöitä. Näetkö nyt? Näkyykö? Ja nyt se lenti tuohon piiloon. Se tulee takaisin. Semmoista puuta, jos haluat kotiin, niin ei muuta kuin tilaamaan. Ja jokaisesta tuotteesta 5 € vanhojen metsien suojeluun. Luonnonperintösäätiö. Tämmöisiä sieltä. Kiitos ja kuulemme.